Haluaisitko mennä vaikka ulos leikkiä piilosta metsään? Eikö siellä metsässä ole aika pimeää? Alkaako sua pelottamaan? Mut se tekee siitä just jännittävää. Katie? Kate! Lähetään täältä. Moi niin, ootko tulossa meille? Sori, on menossa mun kavereiden kanssa tuohon metsään, koska siellä on sellaisia lappuja, mutta otetaan kisa, kuka kerää niitä eniten. Moikka! Ei jää! Onko viimeisiä sanoja?